on muuten sitten aivan törkeä liukas toi meidän piha. Ihan on huono. Täällä on meininki. Ai että, nyt on muuten siisti halli. Jätkällä melkoinen vaikutus. Tää meidän halli on ikinä näyttänyt tällaisen. Joka paikassa, missä mä oon käynyt, niin kaikki sanoo, että ne on siivonnut viikon ennen, mutta mä tuun. No, se on kyllä. No ei, täällä on 3 päivää siivottu. Nyt on siisti. Voitko tulla, voitko useammin käydä, niin saada pidetty tää halli siistinä. Mikä jottei. No niin, nyt ruvetaan tekemään YouTubea. Arvoituksena siis toi ahvenistolla oli ongelma toi ahtojen karkailut ja vikatilat, niin yritetään keksiä se, että mistä se tulee. Nämä pakosarjat jouduttiin muokkaa ton sumpun takia ja tämä oli silloin täällä. Ja tämä hukkaportin oli, tämä oli niinku ihan erilainen. Tämä oli niinku täältä näin tuli. Nämä oli niinku uut. Niin nyt nämä hukkaporttien lähdet on niinku ihan eri paikassa, mitä ne oli silloin. Nyt kun niitä on 2, niin, niin onko se sitten, voiko sulla, että toinen on vaikka jumittunut tai jotain? Eli nää niinku toimis. Kyllä tää näyttäis sieltä. Joo. Mut eiks tää mene kevyemmin kuin toi toinen? Mun mielestä toi meni niin kuin... Mä luulen, että mulla oli vaan tää pistooli täällä huonosti. No. Mut se, et voiks nää oikeesti riittää tolle määrälle, niin... Mun silmäs on kauhean snadi. Mitäs mä et vois sit laskea? Kato! Jätkät on laittanut... Uudet Pemarin moottorityynyt sinne. Niin mä katsoin, että siellä on heti kiiltävää osaa. Joo. Täällähän tapahtuu, vaikka et se on paikalla. Ilmeisesti ne on keskiviikkona jotain touhunut täällä. Niin minne ne lähti? 3 baariin asti. Joo. Paljon sieltä halutaan? No, 2,5. Sitten niin paljon menee turpon läpi silloin, mutta kyllä pitäisi sen verran ohittaakin. Että... Vedetään nopea laskutoimenpide, että tiedetään paljon toi on toi. Eli jos tää oli 3,5 jaettuna 2 17,5 × 17,5 × π. On tota, vähän vajaa 1004 milliä toi. Ja sit kun se kerrotaan, kun niitä on 2, niin. Mitä toi kertoo toi? Tän pinta-ala, niin paljon siitä voi mennä silloin. Niin maksimi. 4 mm kahdessa tämmöisessä. Ja sitten jos lasketaan, otetaan vaikka 1,50, niin tämä vastaa 1,50 mm. Eli se on aika vähän. No se on nyt siinä ja tässä periaatteessa. Se voi olla jopa, että se niinku... Jos siellä on vähänkään niinku ohjauksessa ollut häikkää. Ettei se vaikka aukea. Ja miten se jatkuu sitten tästäkin? Tää on kuitenkin, siinä on ollut... Tässä on 2 jarrua verrattuna, että sitten siinä on yksi isompi lautanen. Et se on just siinä ja tässä. Saattaa olla, että nämä on just ahtaat. Sä puhuit äsken tuolla bike tuningin pajalla, että sä puhuit mulle pakopaineesta. Kerropa mulle pakopaineesta, kun mulla on aina ollut vaan... Tää on näin nahti. Niin kuin pakolämpöantureita. No, se olisi pitänyt kamera mukana siellä, kun mä kerroin, mutta Mutta otetaanko nyt ilmanen uusinta tässä niinku... Mutta No, tässä sehän... on nyt pulssisarja, niin eikö se, siinä tarvitsisi olla sitten 2? Joo. Eli sehän on aina, pakopainehan on aina keskiarvoket pulssi, sehän sieltä kuitenkin tulee, mutta pointtihan on se, että jos sulla on ahtopainetta, siellä se 2 baaria, niin toiveessahan olisi tietysti, että pakopainetta ei olisi ainakaan enempää kuin se 2 baaria, että se olisi maksimi sitten, että... Nyt jos se jonkun syyn takia nousee ylemmäs, niin sitten se kertoo, että joku ei toimi. Nyt jos jonkun syyn takia täällä onkin enemmän, vaikka 2,5 kiloa ja tuolla on 2 kiloa ahtoja imusarjassa, niin jossain on joku pielessä silloin. Joko turbo ei toimi, voi olla, että pakoputki jarruttaa ja sen takia sen pitää ahtaa enemmän, tehdä enemmän työtä täällä, että se, jos pakoputkessa on vastusta vaikka 0,5 kiloa, että se on niin pieni, ja täällä on 2,5 kiloa, niin erotus on 2 kiloa, milloin me saadaan se 2 kiloa ahtopainetta. Mutta nyt se voi olla, se jarru voi olla vaikka sillä puolella, että imusarjassa on vain 2 baaria, mutta se jarruttaa vaikka kuulerin matkalla, että kuulerin turpon jälkeen siellä onkin 2,5 baaria.
ja täällä on 2,5 baaria, milloin se toimii niin kuin kuuluu, mutta kuuleri jarruttaa niin paljon siitä, että... Hei, tuossa yksi kysymys on sitten se, että pakopesähän vaikuttaa nyt tässä aika paljon siihen, eikö niin? Joo, joo. Mutta silloin kun se pitäisikö menee linjaan... Pitäisikö se olla niin kuin sen pakopesän jälkeenkin myös pakopainemittari? Pakoputkessa. Pakoputkessa. No pakoputkessa, siis sen takia just mun hiase oli siitä hyvä, kun mä en tiennyt yhtään, mikä siellä jarrutti, katalysaattorit, vaimentimet, muut vastaavat, niin pakoputkeen kun laittoi painemittari, niin näki, että jos se paine nousi, joku pakoputkessa jarrutti. Totta kai tätä samaa olisi tullut käytettyä hyvin monessa laitteessa, mutta siinä joutui etsimään, kun ei tiennyt, miten ne menee. Totta kai kun tällaisen rakentaa, niin sen rakentaa suoraan sen verran, että riittää, mutta silloin kun rakensi vaan sellaista, että tekee kaikki minimit, niin... Eli nyt jos me laitetaan tähän pienempi downpipe, niin meillä pitäisi olla silloin, kun meillä on nyt 4-tuumainen downpipe, niin nyt jos me laitetaan siihen 3-tuumainen downpipe, niin meillä kannattaisi olla se pakopainemittari sen turpon jälkeen, että me nähdään, että ahdistaako se 3-tuumainen downpipe. No jos se paine nousee siinä kohtaa, niin siinä vaiheessa se ilma ei kerkeä karata tuonne taakkeen, niin näkkiä, vaan se kerkeä paine nousta sinne, niin siinä vaiheessa jarruttaa kyllä. Jos täällä on turpon puolella on ahtoputkessa enemmän painetta kuin täällä on, niin tässä vaiheessa joku jarruttaa. Tai tuolla on enemmän tai vähemmän kuin täällä. Et jos ajatellaan, että täällä on 2,3 baaria ja tuolla on 2 baaria, niin sehän joutuu 2,3 baarin edes tekemään pakopainetta, pakosarjaa, milloin siellä pakopainetta pitää olla 2,3 baaria, että se käytännössä tuottaa sen. Eli kaiken pitäisi lineaarisesti tuottaa niin... sen niin, että tämä 0,3 kun saadaan tästä pois, että se hengittää tänne ja sitten vaikka kaasuläppä jarruttaa, niin nyt jos se saadaan sillä tavalla, että täällä kun on 2 baaria, niin täällä on käytännössä se 2 baaria kanssa. Se tarkoittaa, että pakosarjan ei tarvitse tehdä töitä kuin sen 2 baarin eestä niin sanotusti. Joo. Onkin ihan hyvä ottaa nämä perusasiat niin kuin kuntoon niin tässä vaiheessa. No mutta sulla nyt on jo nämä kaikki on jo tehty mitoitettuna sen mukaan, että luulisi, että siellä ei ole missään. Tämä on ollut arvailua. Nythän ei sitä ole mitattu kertaakaan. Toisaalta on ihan hyväkin. Niin, mutta ne on tehty niin isolla, että ne riittää. Mm. Että niitä on kokemus, tekijällä on kokemus riittänyt siihen, että ne on tarpeeksi suuri. Mm. Mutta tämä on nyt se, että mun kokemus säyttää, että tämä on vähän nafti. Tämä ei välttämättä riitä, että tämä saattaa olla syy, miksi on toi ahtopaine karkaa. Tiedätkö sä Teemu, että sä oot muuten itse asiassa ensimmäinen, joka on tehnyt tähän autoon pakosarjan täällä Suomessa? Se ensimmäisen versio. Niin, no. Se oli silloin, se on YouTube-videoskin varmaan jossain vuodelta 2005 vai? No mä heti katoinkin, että onko täällä mun käyttämiä osia, mutta tässä on vissiin, tää on jonkun muun tekemä. Se oli, joo. Edelleenkin kun mä katon, niin kyllä tässä pitäisi olla kaikki ihan kunnossa. Tää on ihan nafti, mutta periaatteessa toi kulma saattaa tossa tehdä sitten sen. No siis sitä mä niinku mietin tota jättökulmaa, että se, mulla on opetettu, että se olisi niinku tän uun niin kuin tässä jättäpuolella, tässä, tälleen näin. Joo, siis täällähän se on. Niin kuin, tämän sijainti on tällä hetkellä mun mielestä niin kuin se virheellinen. Joo, se pitäisi siis olla niin kuin tässä. Joo, siis no tossa. Jos silleen ajatellaan, se pitäisi olla tossa ja tossa. Joo. Siis nythän voiko tässä se... on se homma, että varsinkin kun tää on ulkokehä ja täältä tulee ilmavauhi, se painautuu tonne se. Mm, se. Just näin. Ja se ei kulkeudu tänne. Juuri näin. Ja mikä tulee isoilla ahdoilla. Mm. Niin kuin... On, siis voi hyvinkin olla. Niin. Tämä oli niinku se, koska se tuli sen pakosarjan muutoksen jälkeen tuli niinku se ahtojen niinku karkailu. Missä kohdassa tässä oli aikaisemmin nää sitten? Ne oli tasan oikeassa paikassa siellä lumi jättäpuolella. Mm, kyllä. Tuo oli tämmönen U-muotoinen tänne, niin se oli silloin tässä oli tämmönen U-muotoinen tänne, jättäpuolella oli toi, mutta nyt kun tässä on tämä pumppu, niin se piti viedä tänne ja ei saanut niinku tänne sitä, niin se oli niinku tilan ahtauden takia nyt niinku tuotu tähän näin. Niin sillä mietittiin sitten sitä, että olisiko se, kun se siinä on tilanahtautta, niin olisiko sitten parempi kuitenkin se yksi hukkaportti, että se olisi niin kuin oikeassa paikassa ne niin kuin linjat sinne. Mutta olisihan tästäkin voinut vetää niin kuin putken näin. Mutta sitä ei, mä en ollut ohjeistamassa silloin. Joo. Sitä, että minkälaiseksi mä haluan sen. Mutta tätä mä niin kuin katsoin saman tien, siis että tämä on väärässä paikassa. On täysin tässä... mahdollista. Mahtuuko tänne mihinkään? Ei vissiin mahdu, jos No se pitäisi laittaa tuohon nyt hollille. Ja sen takia mä niinku oon tässä tänään, että mä haluaisin niinku nähdä sen selvyyden ja tehdä tällä niinku se muutosomma. Tää on niinku se iso juttu, mikä... Repii sen pois. Iso juttu, mikä tässä nyt on. No siinä on kaksi asiaa. Joko tekee tonne ihan vähän tilaa tohon tai sitten muuttaa sarjaa.
No, mutta sarjaahan joutuu muuttaa joka tapauksessa. No jos ei tarvitse kuin noiden lähtöjen verran. Niin... Ai niin joo, sit se joutuisi vaihtaa niin kuin kulmaa kaikille. Kun mun kommentti olisi se, että jos tässä on vaan mahiksia, niin tossa on yhden paikka ja tuolta saa, sit ei saa ihan optimaalisesti, mutta sen saa tuolta. Et kumminpäin toi nyt sit kannattaa tehdä, että sä oot varmaan samaa mieltä kuin minä, että Inan isommat hukkaportit tai yksi iso, niin mitenköhän, jos putkella toisi yhteen isoa, sitten olisi kuin yksi hukkaportti, mikä voi olla rikki tai toimii. Yksi sellainen iso, mikä tulee tonne asti, toinen putki tähän ja toinen tohon, ja se on levy, mikä jakaa sen mahdollisimman pitkälle tonne. Että se... Samuli meinasi, että voisi toimia yhdellä isollakin. Siis varmaan. Mutta kyllähän toi, kahden ohjauksessa on aina se, että jos joku letku vaikka lämpenee, että jos toisen letku, vaikka letkun ohjaus, jos ei toimi toisen hukkaportin, niin sitä ei voi niin kuin tasan löytää sitä vikaa, mutta jos se letku menee vaan yhdelle hukkaportille, mikä menee rikki, niin sen kyllä sitten löytää sen vian. Että ok, hukkaportti ei toimi, tämä letku on rikki, mutta jos yhden hukkaportin letku on rikki, niin se ei välttämättä vielä kerro, sitä ei välttämättä havainnut sitä, sitä vikaa on vaikeampi diagnisoida. Niin, aina siellä on enemmän paikkoja, mitä tutkii. Niin, no niin, mennä syömään. Mutta tästä me lähdetään ratkaisemaan tätä ongelmaa. Mikä tämä? Ei tämä ongelma, tämä on... Siis tilanne ennen ratkaisua. Jes, me lähdetään ratkaista tilannetta ennen ratkaisua. Joo. Jes. Otetaan pikku check-inni. Mennään ei jokin, tonne... että on tänään 105 kertaa perään, ennen kuin se tajus. No niin, mennään niin katsoa vähän mitä täällä on. Joo, työkaluna oli tällainen kivi, mikä löydettiin pihalta, ja tällainen nyt sit siitä tuli. Mistä te tää pellit saitte? Pakattiin isommasta kivestä. Ok. Joo. No niin, täällähän on tämmönen takastuliseinä ja... Miksikö tätä sanotaan? Tää on takaseinä. Takaseinä. Joo. Hyvin sanottu siellä takareissa. Mitä jäävä duunaa? Ei mitään. Mene mökkiin mökötti. No ois nyt totta. Jaha. Eikö me tehdään jenkkiä avotasta? Mennään se tosta noin. Tuleeko sitä pika? Juu. Tosta kun mä söhäsen. Mä söhäsen tosta. Leikataanko nyt vaan ihan vähän kerrallaan tästä niinku? Kaikki heti. Seppä on vaihtunut. Teekö sudelle häntää, eli korjaat edellisen jälkeen? Ei ku mitään järkeä. Onks tässä ollut ikinä mitään järkeä? Ei. Ei oo. Noniin, se on just äikä märkä. Noniin. Just äikä märkä. Tähän? Joo. Mites toi Winters sitten? Ei sinun mitään ongelmaa. Tilasitko sen jo? En mä sitä vielä tilannut, mutta se... Sano, että toivon kuin eka päivä, eikö ollut sun? Sen saa 2024 vuonna ensimmäisen Winterssi, kun tilat nyt. Onko? On. Se menee saumalle. Ehkä sinne ensin se seinä. Ja sit mä ajan sen lasin oikein kokoiseksi, kun on se... Täällä on iskarit on niin poikki. No on tulla iskaritkin poikki. Ota vaan. Vähän ratki. Miten se voi mennä? Anna se sille sepille. Ja nyt me saadaan se sun poikkitukis mahtuu tänne kanssa. Mitä toi iskaritorni on voinut mennä poikki? Varmaan joku kolarin viros käynyt. Ai niin, onko se siitä mennyt poikki? Tällä ei palkki tänne. Ja sit se pelti tänne väliin. Me saadaan tähän sen peltiinkin. Okei. Okay. Niin joo, kun tohon ei saanut tohon turvakaarikutkeen. Niin, ja sä et saa muuten niitä takapenkkiä löydä. Mm. Mutta mites noi nyt noi pensalinjat sitten tästä, että kun se tulee se korkki tohon päälle, niin miten ne nyt sitten tulee olemaan? Tosta menee letku pensakiskolle. Niin. Hyvä ajatus. No ne. Ai niin, ne on jo vedetty pois tuolta. Nehän pitää itse asiassa... Eli on käännetty vaan tonne apparin paikalle, ettei tää pala koko meidän. Joo. Mitäs se toinen letku, mikä on ihan mutkalla? Se pitää katkaista siitä, mistä se on mutkalla. Toivottavasti se on niinku... Ylettyy tulipelin tälle puolelle. Ei ylety. Ei ylety. Tästä tekee niinku paremmin kuin vaan ove. Se on tuolla jemiksessä. Mä näen sen.
Just tulos kuvaus sun työnteko, et sori, mä nyt en saanut taaskaan videolle, että missä näkyy, että sä teet jotain. Kemppi sponsoriksi. Se tarvii noin ihme vehkeellä koittaa. Tää on askarra. Mun pitäis tarvii tehdä vissiin niinku tää takakontti vähän niinku uudestaan. Vähän tehdä siistimmäksi. Syyläri siirtää tänne ja tähän kaikkeen muuta. Tankki tuli uusi ja... Tankki tulee vissiin uusi ja... No. Tulee ehkä, jos se nyt mahtuu, nyt tuonne vanhan pääspaarin sisään. Toivottavasti se nyt mahtuu sinne. Se on korjattunut se halkeamassa. Voi ja hitsattu kokonaan nää täältä. Sitten kun Niko on ihmetellyt, että tulee savua sisään, niin mä en ihmettele yhtään, kun täällä on ollut nämä kaikki räppänät auki ja se kaikki savu on mennyt täältä suoraan tuolta ja kapiiniin. Täälläkin on tällainen nyrkin kokoinen reikä, mistä tulee kaikki savu sisään. Joku nähnyt tällaisen hyvän metallityöstöpöydäntä. Aijaa, mistä näitä saa? Ei näitä saa, näitä rakenne. Tää Nikon positiivisuushattu. Jos oikein alkaa masentaa, niin laittaa tän päähän. Ja sit jos oikein masentaa, niin kääntää toista päin. No, ei oo ihan linjassa. Lähden. On siellä risti. Joo, sanotaan näin, että uusi syyläri anyways pyytää 5 senttiä matalempi. Voisin ottaa tehtäväksi. Mä koitan länkeä tähän Nissaniin niin paljon Pemarin osia kuin mahdollista. Tähän ei ole Pemarin osa, mutta Pemarin spekeillä mennään. Valmistuukohan tää vähän turhaa äkkiä? Ei vitus. Ei, kiire tulee. Tiedätkö mitä meiltä puuttuu? Kaikki. Kolme kappaletta. Hammastanko ja bensatankki, eku, johtosarjat, takaiskarit, pakosarja. Ihan samalla voi sanoa, että eku liskarit kanssa. Sisusta, verhoilu, vajetaulat, taulu. Kato taas mitä pojat on saanut aikaiseksi täällä. Niin. Takaisin studioon. Kyllä. Joo, näitä autoja on välillä ihan hyvä käyttääkin. Eikä ja. Vaan seisottaa puolta vuotta, koska autot hajoaa, kun ne seisoo. No mitä sä nyt sitten teit? Mä ajateltiin, että me laitetaan tää pitkästä tää aikaa käyntiin, käytetään lämpimäksi, katsotaan, että kaikki toimii. Koska vahdi on ollut irti, aika moni asia on ollut irti viime kerrasta. Nyt se vaan käytetään lämpimäksi, katsotaan, että mistä vuotaa, mikä ei vuoda. Ja näin edespäin. Niin sulla on tämmönen niinku vuosihuolta. No vähän. Ootas vähän. No ei tätä oo pesty, niin älä nyt niin tarkkaan kato. Herranjumala. A-huolto, Ö-huolto. Vähän tuntuu siltä, että toi Makke vähän vittuilee mulle tässä asiassa. Ei vittuile yhtään. Että kuka on vittuillut? Rivi 6.
V8, mutta siis nythän tässä käy niin, että tämä leipoo vielä kiinni tässä lämmityksen aikana, niin saadaan vähän lisäkustannuksia tähänkin kauteen. Mitä sä teit tänne konttiin? Vähän siistin. Siistit kaikki saumat täältä. Kaikki? Mitä? Ihan jokasta. Pitää jättää jotain huomisellekin. Niin, ja vähän omaa kädenjälkeä. Kyllä. Tästä tulee hyvä kokonaisuus. Mutta on tässä paljon muutakin. Koska ennenhän tää oli tällainen vihreä auto. Ja nykyään onkin tällainen. Vanha ohjekirjakin esiin. 5 vuotta oli teipit kiinni. Oliko se 5 vuotta? Varmaan kauemminkin. About 10 minuuttia teipit on pois. Ja lähti aika lailla niin erittäin iso osa. Maalatut pinnat lähti yhdessä osassa. Spraymaalilla palattu, tai niin maalattu osa, lähti kans. Isoissa osissa, ei kokonaisen. Ovi lähti oikeastaan kokonaisen. Ja sit nää, missä oli ihan vaan tällainen nopea pohjaväri äkkiä maali päälle ja vähän kittiä näkyy, niin tästä lähti pienemmissä paloissa sitten. Muuten on kyllä hyvä teippi. Se on mitään semmoista... Tuulihakaa. Niin, tämähän on oikein itsestä, herran aika. Siellä plussa. No itse asiassa. Itse asiassa katon ekaa kertaa tänne. Tää on se tuplaturpa. Tää on se tuplaturpa. Jotain pinni siinä luki. Kato. Pinturpa. No. No, melkein tuplaturpa. Niin siis, minähän en ole mikään automekaanikko ja minä näistä mitään ymmärrä. Koska mä en ole tähän autoon koskenut silleen huoltohommissa, että kaikki ammattilaiset on niinku tätä huoltanut. Niin se voi ehkä joku olla tehnyt oikeinkin. Mutta... Kauvassa tollu tässä hallissa. Täh? Kauvassa tollu hallissa vuokraa. Tuolla on ylhäällä tehnyt tietokonehommia. Minä tämmösiä autokorjaus on kyllä. Yläkerran toimistus, siellä on pistona siellä, sen mä tiedän. Siit sieltä tulee 15 metriä sähkökelo. Nyt jätkin tahansa muu pehkeen. Ei toimi. Se on huono jatkojohto. Ja ota se virta tuolta. Siellä on kun puu kameralla. Luulin, että auton lataamisessa olisin onnistunut, mutta en onnistunut. Tässä? Joo. Sä kato, fiksu on linja. Joo, fiksu linja. Hyvin sanottu siellä takana. Otetaan fiksu linja, tää olikin vähän huono sähkö tossa seinässä. Niin otetaan täällä vähän fiksumpaa sähköä. Ota se Kela tosta. Kela, Hanssi. Mikä Hanssi? Juuri se. Voisiko joku muu laittaa sen lataamisen? Mä laitan tän nyt lataukseen, Joona, tän sunnakuun. Se ei varmaan unohdu sinne. Ei se varmaan unohdu. No, ei se unohdu. Pienellä avustuksella niin saatiin niin sähkövastaava tänne. Ensi jaksossa sitten ladataan tuon Bemari. Ensin ladataan tuon. Plussa. Mä tiedän, että mä oon... En mä oikeastaan tiedä, mutta mä arvaisin sitä. Sitten maa. On vaan toi maa. Se. Sitten vaan... Virtaa seinästä, jos siellä joku tuulimylly on pyörinyt, niin toinen valo syttyy ja ilmeisesti meillä on homma niin kuin suoritettu valmiiksi. Et ei tää tän vaikeampaa tää auton korjaaminen ole tai huoltaminen, että tää on tämmönen. Eikö mä mietin sitä, että tilasitko sen syyläri? En mä oon ehtinyt, kun mä oon pistänyt tuota autoa lataukseen. Pitäisikö mun se syyläri tilata? Voisi olla ihan hyvä. Ensi viikolla se syyläri pitäisi olla täällä. Jos mä tänään tilaan, niin se on kuulemma 3 päivän päästä täällä. Mut siinä on se jos. Ai niin, että jos mä tänään tilaan sen. Niin. Pottaria vaiheessa, tuleeko se nyt uusi? No jos rahat riittää, suomeksi sanottuna. Entäs se koelauta? Koelauta, no toi on ihan hirveä.
Kato nyt, hei, meidän jokkisalto olisi ollut siistimmät koelaakat kuin tässä. Mistäs mä sen tilaisin? Ei minä, no tossahan sun hintakin lukee seinällä, ei minä tiedä mistä sä sen katsoo. HGK:lta. No niin. Sitten seuraava kysymys, mitä ylipäätänsä kaikki sähkö? Voiko ottaa vanhat vittu ja laittaa uuden selkeät tilalle? Tai kaikki. Valtosen mekaanikko teki tuolta niinku moottorisähköistä niinku parsi puolet, että et kai siellä nyt on ihan niinku kallistakin joku. Se on tää yhden moninapakaapelin ohjausvirroille konttiin, akku tulee tohon. Ei akku tuu tänne nyt konttiin. Tuli sitten ne, ne ohjaustehostimet. Niin. Ne tulee tänne. Mihin sakku tulee? No niin. Se tulee joko apparin jalkotilaa tai takapenkkien väliin. Aivan, se on, vedetään yksi paksu kaapeli tänne. Sitten tuohon sulakerrasia, pari vähän isompaa redettä. Redet pumpuille, lekteille. Melkein ohjausvirta tuolla teistä ja iso virta niitä. Se, että me laitetaan redet ja sulakkeet tänne konttiin. Me säästetään vähän johossa. Se on simppeli. Ja johot ei lämpee niin helvetistä. Joo. Hyvä idea. Eli siis suorittaa. Eli siis tohran tästä yksi sähkökeskus. Siis onneksi mulla on tää korkea pipo, niin ei me kaikki niinku tosta niinku ohi, vaan jotkut osuu pipo ja tupsun kautta suhahtaa vaan. Kuulit vaan niinku Rene ja Pihua. Joo. Siis... Kyllä me sellaset tähän tarvitaan. Mä oon ihan samaa mieltä, tähän tarvitaan niinku asia. Me ollaan pakko olla sähkökoulussa. Laita kaksi saman tien. Laitetaan kaksi sähköä. Minkälaiset reneet meidän sit laittaa? Laiko 7 vai 8 lasetta? Ja sit kun niitä ruvetaan ostamaan, niin otat niin monta napaa siihen releeseen, kun rahalla saa. Tätä hookiekoita. Mä otan täs Skylinein releitä. 3 Skylinein relettä. Tuleeko itkuja? Tajus kuin kusessa se on. Joo, drifting, keep drifting fun. Mä nyt vähän kyllä epäilen tätä. Joo, kaikkea pitäisi ostaa. Voihan sen syylärin nyt saa. Joo, aloitetaan siitä. Sen mä yritän tänään. Muistuttakaa mä pari kertaa vielä. Miksi sitä tilasta nyt? Hyvä idea. Tässä on vielä muuttujia pari kertaa. No niin. Etkä liiku mihinkään ennen kuin sun tilat. Tulee J-Specilt. J-Specilt. Hyvä idea. Ai niin, se syy. Ei me montaa päivää, että se tulee. Mä rupeen selaa, että mitä muuta. Nettisivulle. No sitä mä yritän etsiä, että minkä nettisivulle. J-spekki. J-spek.jota. Ei tarvi kirjoittaa J-spek. Niin, kertapa. Nyt täällä on nää rattiakselit. Tähän saisi lämpötilaanturi. 20. On, nyt. Mistä tää? Tuu, kato! Tässä on eri värinen vaan. Suomi. Ai että, tää on helppoa. Sieltä tulee hyvää suomea. No ihan... Varmaan paljon parempaa, mitä meikäläinen sinne kirjoittaisi ja ylipäätään. Alusta moottori. Onks moottori? I'm cleaning my room. Jäähdytys. Tällain. Se, tää ei oo sit se syyllä. 29. Ai niin, vyön solki vai? Ei, tää on joku korttikotelo. Älä nyt sekoita sitä, kun se tilaa. Mitä mä olin tekemässä? Jäähdytys. Jäähdytin. Vääntömomentti. Onko se universal? U. Niin kuin universal. Eikö mietis Skylar? Ei, kuin universal. Kirjoitat tonne ylös vaan torku ja XXL. Ei nyt tossa. Onko se tämä? Tämä? Oho! No niin. Tiedätkö mikä tää on osanumero? Kyllä, 69. Nyt kato, mulla oli siellä se jo. Täällä on nyt 2 kappaletta. Joo. Ihan oikein. Tää on taas näitä Marku-ideoita, että tilaa 2 niitä vaan, toinen varalle. No, nyt mä voin käyttää sen itselleni. No niin, mitä muuta mä tilaan? Tässä on eri väriksi. Tilaanko mä vyöt tuolta? Tarvitse vyöt. No ei, tässä on vöitä. Ei, kun noita penkin vöitä. Niin taakse. No ostan jostain torista tänne. Mietitään sitä sitten. Ostan jostain tori.fi. Joo, sitten. Meidän piti alusta. Sen alustakin piti tilaa. Ei helvet. Mun pitää oikeesti mennä sinne sponsorikauppaan kohta. Onko se sponsorikauppa.fi? No ei, siis en mä sitä voi
kaikki menis muuten sen samaan kauppaan, mutta tota niin. No ei, ne onkin täällä aika kalliita, ei niitä kannata. Mites toi hammastanko? Onko se hammastanut? Mites hukkaportti tuolta? Ei. Oliko tankki jo tulossa? On. Se maksaa 3000 euroa se tankki. Se on FIA hyväksytty tankki. Juu. Ja siellä on pumput sisällä, kato. Tää on tööti. Mitä? Formulaa ajava. Joo. On rallikin FIA hyväksytty laji. Niin. Että ei muuta kuin polulle. Nyt mä laitan sen tilaukseen. Noni, kohta lähtee. Noni. No, mistä mä nyt tilaan? Voitko ottaa sen tuohon designille? No ihan kun pääsen tästä. Sinun nimesi. No niin, nyt lähtee. No niin, minne mä nyt laitan sen nimen? Tässä keskeyttää sitä Eskupea. Niko. No niin, mä oon Niko. Moi. Moi, mä oon Niko. Terve. Kysymyksesi. No, mistä aloitetaan? Tästä tulee pitkä tilaus. Voiko tälle laittaa lähetä kysymys? Ei. Ei. En halua. Se on Google suomentamassa vähän. No jos mä menen tuonne... Täällä on eri nappi kassalle. Mennään kassalle. Koistinen kikkailee. Mulla on samanlainen partiikko sillä Koistisen. Mä kirjoitan tänne Googleen firmitystyytunnus. Eikä ollut läppä. Noni, sieltä se löytyy. Se mitä Google ei tiedä, se ei tarvitse tietää. Sitten ihmetellään, kun meikäläiset kestää vähän nää asiat. No, kun ihan muista, kun muut häiritsi. Ihan tasa. Itsehän olisin tän jo tilannut aikoja sitten. No itse asiassa sitähän on vissiin pyydetty, mutta tota noin niin. Voinko mä tilata tää ihan vaan niinku kotiin nyt? Joo, mutta kun se on tässä ruudulla nyt vähän hankala tää toimitus. No mut mä en tiedä mihin mä laitan sen. Tässä pystyy vaihtamaan tän toimituksen. No shit, se on. Kortteja voidaan vahvistaa juuri nyt. Onko tää vanha? Tää rupes soittaa pankkia. Se on auki tällä hetkellä. Joo. No niin. Mitä tää tarkoittaa? Back for best. No, kostuks ihan valmis. Kiitos kostuks. No niin. Mä olen tilannut sen syylärin. Oletteko te nyt tyytyväisiä? Ihan heti melkein kun pyysitte.